Hupiquinoni. Hupiquinonin tärkeydestä on puhuttu ehkä eniten statiinien käytön yhteydessä viime vuosina. Muun muassa puhuin siitä omassa diabeteslääkityksen statiinien luennossa. Mutta tässä pienessä videossa kerron vähän tarkemmin, mikä on hupiquinoni ja minkälaisia terveyshyödyjä siitä on minkälaisissa tilanteissa. Mikä on hupiquinoni? Hupiquinoni on entsyymi, eli vitamiinin kaltainen aine, mikä osallistuu solujen sisällä mitokondrioissa energian tuotannossa. Eli hupiquinoni auttaa soluilla tuottaa lisää energiaa. Tämä on yksi syy, minkä takia hupiquinonilla on positiivinen vaikutus ihmisille, jotka saavat statiinista sivuvaikutuksia, koska statiinit vähentävät jopa 40% hupiquinonin pitoisuutta elimistössämme. Hupiquinonilla on voimakas antioksidatiivinen vaikutus, eli se poistaa ja vähentää vapaa radikaaleja meidän soluista. Eli vapaat radikaalit ovat tämmöisiä elementtejä, molekyylejä, jotka vaurioitavat meidän solujen rakenteita, altistavat monille sairauksille, kuten syövät, muistisairaudet, Parkinsonin tauti ja niin edelleen. Hupiquinoni ja diabetes. Hupiquinonin vaikutusta kakkostyypin diabetikolla on tutkittu suhteellisen vähän, mutta muutamissa tutkimuksissa on todettu, että hupiquinonilla on jo 8 viikon aikana diabetikoilla insuliiniresistenssiä parantava sekä beta-solujen toimintaa parantava vaikutus. Se ei ole kuitenkaan vaikuttanut näin lyhyessä ajassa ainakaan keskisokerin tasoihin. Monissa tutkimuksissa on todettu, että hupiquinoni laskee oleellisesti triglyceriidien tasoja, joissakin tutkimuksissa myös parantaa muiden kolesteroli- veren rasva-arvojen tasapainoa. Diabeetikkoiden kannalta ehkä tärkein tai isoin hyöty on se, että hupiquinoni suojaa ja parantaa hermovaurioita. Jo lyhyessä ajassa hupiquinoni on parantanut diabeetikkoiden hermosolujen toimintaa, vähentänyt hermokipuja, nopeuttanut hermosignaalin kulkemista hermosoluissa. Tämän takia hupiquinoni on erittäin suositeltava ihmisille, joilla on jonkinlaista hermovauriota tai riskiä diabeteksen takia. Toki se ei enää ehkäise näitä, mutta se vähentää riskejä. 2016 vuonna julkaistussa meta-analyysissä, mikä koostui 14 tutkimuksesta, todettiin, että hupiquinonin lisällä on lievästi paastosokeritasoja laskeva vaikutus. Hupiquinonin vaikutusta sydän- ja verisuonisairauksien ennaltaehkäisyssä ja hoidossa on tutkittu suhteellisen paljon. On tutkimuksia, jotka eivät ole todenneet hyödyä, mutta sitten on taas tutkimuksia, jotka ovat todenneet, että siitä on selvästi hyödyä. Konsensusta tästä asiassa ei ole löytynyt. Kiinnostavin tutkimus, mikä löysin, on suhteellisen tuore 2015 vuonna julkaistu ruotsalainen tutkimus, jossa ikäihmisillä annettiin 4 vuoden aikana hupiquinoni lisää ravintolisänä ja seurattiin seuraavat 10 vuotta sydän- ja verisuonisairauksien kuolevuutta. Tulokset olivat hämmästyttäviä. Hupiquinoni lisää käyttäneet henkilöt kuoli 49% vähemmän sydän- ja verisuonisairauksiin. Ja ei pelkästään tuon 4 vuoden aikana, jolloin tätä hupiquinoni lisää käytettiin, vain myös 10 vuotta sen jälkeen, kun tätä ravintolisää oli käytetty. Hupiquinonin ravintolisänä hyvin siedetty, se aiheuttaa hyvin harvoin allergisia oireita tai ruoansulatuskanavan ärsytystä. Sen enempää haittavaikutuksia siitä ei ole todettu. Se on turvallista, mutta ainoastaan verenohennuslääkkeiden ja maksaa sairauksien yhteydessä pitäisi hupiquinonin käyttöä varoa tai seurata tarkemmin.